Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Tuossa aikaisemmin keväällä, kun Jackie Chan täytti pyöreitä, niin sen kunniaksi mä tein videon, joka käsitteli hänen elokuviaan Project A ja Project A 2. Ja sitä vartenhan mä hankin tämän Jackie Chan Collection Blu-ray-boksin, jossa on sitten 8 eri Jackie-elokuvaa. Ja mä taisin siinäkin videossa mainita sen, että on hirveän pitkä aika siitä, kun mä viimeksi oon kattonut Jackie Chan-leffoja, ja koska edelleen vuosikymmenten jälkeen Project ei sekä ykkönen että kakkonen kuitenkin sen verran resonoi meikäläiseen, niin että pitääpä tässä lähiaikoina katsoa vähän lisää Jackieta. Ja lähiaikoina oli nyt, ja illan elokuvaksi valikoitui tältä kyseiseltä boksilta elokuva, jota en ole koskaan aikaisemmin nähnyt, mutta sen nimi on huudellut kyllä meikäläistä silleen niin kuin, että Rauli, tuu katto meikäläistä. Ja siis kyseessähän on vuoden 1984 toimintakomedia Wheels on Meals. Ja ei, se tämä niin kuin englanninkielinen nimi ei ole kutsunut mua, vaan nimenomaan tämä suomenkielinen nimi Tuplakarate juustolla, joka on niin kuin, siis Tuplakarate juustolla. Vittu, miten typerä nimi. Siis siis en mä tiedä. Se on samaan aikaan niin kuin, tosi tyhmä ja jotenkin silleen, niin kuin, että ei vittu, tää on niin, kuin, niin tyhmä, että ei mitään järkeä, mutta samaan aikaan taas on silleen, niin kuin, toi on jo niin tyhmä, että mua kiinnostaa tietää, mistä on kyse. Ja okei, kyllä se kuvaa tätä elokuvaa myös. Vähän niin kuin tää Wheels on Meals-nimi, siis sillä tavalla, että kun näillä jätkillä on tässä tämmönen paku, josta ne myy pikaruokaa. Niin Wheels on Meals ja sitten taas Tuplakarate juustolla, koska se safka on pikaruoka ja hampurilaisia. Niin siinä mielessä kuitenkin mun mielestä niin kuin loppujen lopuksi ihan oivaltava käännösnimi. No mutta joo, siis leffa on ton Sammo Hungin ohjaama, joka on myös näyttelijä. Ja esiintyy tässä leffassa ja hyvin monessa muussakin leffassa. Ja hän on niin kuin ehkä tunnettu siitä, että tekee paljon niin kuin, tai ei nyt ehkä enää, se on jossain 70 nykyään tämä äijä, mutta siis aikoinaan teki paljon toimintaelokuvia ja näin, mutta siis toisin kuin monet muut tämmöiset itämaalaiset martial arts tähdet oli tosi kovassa kunnossa, niin Sammo Hung on taas semmoinen pullukka äijä ja se niinku tekee tavallaan niinku tästä kyseisestä miehestä hyvin semmoisen oma leimaisen tässä muiden niin kuin fittien taistelijoiden tai näyttelijöiden niin kuin seurassa. Ja mullehan tämä mies on ennen kaikkea tuttu kauhukung-fu-komediasta Encounters of the Spooky Kind, josta olen puhunut tällä kanavalla, mutta valitettavasti se on, ja sen video, semmoinen kauhumaraton itse asiassa, varmaan yli tunti taitaa olla siinä puhetta kauhuelokuvista. Mutta joo, siis Tuplakarate juustolla. Mistä tämä elokuva kertoo, niin siltä varalta, että te ette ole nähnyt tätä elokuvaa, niin mä otan nyt pähkinänkuoressa tän. Mun on ehkä pakko kuitenkin puhua sillä tavalla, että mä hieman spoilaan tätä leffaa, mutta toisaalta, kuten hyvin monessa muussakin Jackie Chanin elokuvassa, etenkin näiden niin kuin honkkariakissa elokuvassa, niin loppujen lopuksi ei näillä juonilla ole niin kuin sillä tavalla merkitystä, vaan merkitystä on nimenomaan action-kohtauksilla ja kaikella hauskalla, mitä tässä tapahtuu, niin ehkä sillä ei ole silleen väliä. Mutta siis tässä on kaksi serkusta, David ja Thomas, joista toista näyttelee, en muista kumpaa, niin näyttelee Jackie Chan. Ja heillä on tosiaan sitten tämmönen paku, minkä he ajavat aina jollekin torille, asuvat siis Espanjassa eikä Hongkongissa, niin torille ja alkavat myydä sieltä sitten pikaruokaa, eli siitä vaan niin kuin toinen seinusta luukku auki, siellä pakun perällä on sitten keittiö, missä valmistetaan safkat ja myydään sitten ihmisille hampurilaisia, ranskalaisia virvokkeita, tämmöinen niin kuin pikaruokala niin sanotusti. Ja sitten nämä serkukset törmää tämmöiseen kauniiseen naiseen, mihinkä tietenkin molemmat jätkät ihastuu, mutta voi kuinka ollakaan, tämä nainen onkin taskuvaras ja tietenkin jotkut pahikset on sitten sen perässä ja tämän takia nämä serkukset sitten sotkeutuu tähän kappausyritysten sarjaan, sanotaan näin. Ja sitten mukana pyörii myös tämä Sammo Hung, joka on sitten taas tämmöinen yksityisetsivä, joka sitten taas saa tehtäväkseen löytää tämän naisen ja niin poispäin. Tässä itse asiassa on loppujen lopuksi, siis
tällä juonella ei ole mitään merkitystä. Tämä juoni on mun mielestä tarpeettoman monimutkainen, ottaen huomioon, että tämä ei lunasta oikein niitä asioita, mitä tämä istuttaa ja mitä tämä lupailee leffan alkupuoliskolla. Esimerkiksi kun tämä Sammo Hungin yksityisetsivä, kun hänelle niin kuin annetaan tehtävä, että hei, sun pitää löytää tämä tyttö. Näytetään sitä kuvaa hänestä, mutta tässä on vaan ongelmana se, että tuorein kuva tai mikä on, se on 20 vuotta vanha, että se on tämä tosi nuori tyttö ja siitä on nyt kasvanut aikuinen, että sun pitää löytää tämä. Ja okei, ehkä mä odotin liikaa, koska mä odotin, että ehkä tässä tulee jonkunnäköinen, niin kuin, hän joutuu niin kuin selvittämään ja etsimään, että kuka tämä nainen on, mutta totta kai se homma menee sillä tavalla, että ihan sattumalta se törmää siihen naiseen. Ja ilman, että se nainen edes niinku paljastaa, että kuka se on, niin jossain vaiheessa elokuvaa ilman, että tulee mitään semmoista niinku aha-elämystä tai ainakaan katsojalle niinku näytettäisiin, että hei, nyt tää tajus, kuka tää mimmi on, niin sit se jatka vaan niinku yhtäkkiä vaan tietää, että tää oli tää muija, ketä mun piti etsiä. Mutta niin, tässä tosiaan niinku jossain vaiheessa Jumala antaa sen tiedon vaan niinku hänen päänsä. Ja muutenkin itse asiassa tässä on niin kuin tosi paljon semmoisia niin kuin tarinallisesti epäoleellisia asioita, jotka ei toisaalta niin kuin, ne ei niin kuin millään tavalla vie tätä elokuvaa eteenpäin, tai ne ei ole millään tavalla merkittäviä tämän elokuvan kannalta. Esimerkiksi se, että tämän Jackie Chanin serkun isä on hullu ja se on hullujen huoneella. Ja tätä jäbää niin kuin näytetään tässä tosi paljon. Tai siis yllättävän paljon verrattuna siihen, että kuinka niin kuin tärkeää se on. Mä en tiedä, onko tässä nyt haettu niin kuin sitä, että kun tuodaan, niin kuin, mennään sinne hullujen huoneelle ja heitetään vähän huumoria ja sitten näytetään näitä muita hulluja ja kaikkea tämmöistä näin, niin saadaan lisää huumoria tähän elokuvaan. En tiedä, ihan sama. Mutta tuntuu tosi typerältä. Ja samoin just tämä Sammo Hungin niin kuin, tämä yksityisetsivä kuvio. Ja itse asiassa koko tämä vitun kuvio, siis tässä on tosiaan tämä espanjalainen nainen Silvia, joka sitten, niin kun, se on taskuvaras ja pahikset yrittävät kaapata hänet. Ja se syy, minkä takia häntä yritetään kaapata, on se, että se onkin jonkun kuolleen kreivin perillinen, joka sitten niin kun, on saamassa suurta perintöä, mutta sitten tämä Kreivin veli, joka haluisikin niin kuin ne massit, niin se on taas silleen, että meidän täytyy nyt kaapata tämä mimmi, jotta niin kuin, että jos hän ilmaantuu 2 viikon sisällä tämän Kreivin kuolemasta niin kuin vaatimaan osuuttaan, niin sitten se Kreivin veli ei saa niin kuin pennin latia, ja tämän takia niin kuin pahikset on sen perässä. Ja siis tämä on niin kuin loppujen lopuksi, tämä on ihan vitun typerä juoni. Mutta siis pääpointtihan näissä elokuvissa on nimenomaan huumorissa ja action-kohtauksissa. Ja ensin huumorista. Aina kun huumori oli slapstickia, se oli jollain tavalla fyysistä. Tai nimenomaan siis ne vitsit perustu puhtaasti siihen fysiikkaan ja näin. Niin tää oli tosi mukava katsoa. Tää oli oikeesti, mä dikkasin tosi paljon. No, kaikista stunteista, ja nimenomaan siis nyt mä puhun niin kuin, ei tämmöistä niin kuin kamppailustunteista, vaan niin kuin, esimerkiksi Jackie Chan rullalaudalla. Mä en olisi voinut uskoa, että se on niin hauskaa katsottavaa, mitä tässä elokuvassa se oli. Etenkin siinä alussa, kun näytetään tää, kun ne pistää ekaa kertaa sen pakun myyntikuntoon siellä torilla. Mikä itse asiassa, siis se, että se pakukin oli semmoinen niin kuin tietokoneella ohjattu, tai silleen, että painetaan nappia, niin sitten näkyy tietokoneen ruudussa, kun niin kuin nousee ne ovet aukeaa tai jotain tämmöistä näin. Ja miten se oli, niin kuin, miten se toimi, ja näytettiin, kun se automaattisesti kaikki tuolit laskeutuu sun muuta. Tämä oli itse asiassa semmoinen juttu, että mun olisi pitänyt nähdä tämä elokuva joskus nuorena, siis silloin 12-vuotiaana tai jotain, kun mä oon Jackie Chanin leffoja kattonut, niin tämä mun olisi pitänyt nähdä, koska mä veikkaan, että pelkästään jo tämän teknisen pakun, mikä niillä on, niin pelkästään varmaan sen ansiosta mä olisin antanut tälle elokuvalle 2 tähteä lisää. Mutta kuitenkin sitten, kun ne alkaa myymään näitä tuotteita ja Jackie Chan sitten rullalaudalla vetelee siellä aukiolla, torilla, hakemassa ensinnäkin tilauksia ja sitten käy viemässä ne tilaukset näille
asiakkaille, niin sitä on tosi mukava katsoa. Siis todella hieno kohtaus ja hauska kohtaus. Ja Jackie Chan kyllä pääsee sillä rullalaudalla semmoista paikoista, kun katsoo sille, että ei se nyt tosta välistä voi mahtua, kun on esimerkiksi se taidemaalari, joka vetää sen. Kyllä se vaan vetää siitä ali. Ja se on oikeasti niin kuin, ilmeisesti aika niin kuin laskettu silleen, että siihen ei jää ihan liikaa millimetrejä sitten niin kuin varaa. Tosi hauska katsoa. Ja siinä itse asiassa myös oli siisti kohtaus, missä se tämän serkku heittää niin kuin rullalaudalla Jackie Chania, tai heittää rullalaudan Jackie Chanille, mutta se heittää sitä niin kuin kohti kasvoja, ja sitten Jackie Chan heittää siitä niin kuin takaperivoltin ja siitä rullalaudan päälle. Okei, siinä oli kyllä leikkaus, että tuskin se niin kuin oikeasti ländäsi niin kuin siihen rullalaudan päälle niin kuin tosta noin vaan, mutta siis se oli siistin näköinen, hieno hidastuskuva, missä se tolleen noin niin kuin lentää. Niin tosi niin kuin hauska katsoa, mutta sitten taas vastapainona, niin kaikki verbaalinen huumori, mitä tässä oli, oli aika tyhmä. Siis niin kuin, ja joskus tyhmä voi olla hauskaa, mutta valitettavasti tässä elokuvassa kyllä niin kuin, se oli niin tyhmää, että se ei enää niin kuin ollut hauskaa. Se ei niin kuin millään tavalla ollut, tiettäkö, silleen niin kuin terävä, spot on, että vitsi, nyt oli hauska läppä, vaan kaikki oli semmoista niin kuin lapsellista länkytystä. Tosi musta tuntuu, että Jackie Chanin leffoissa aika monesti kyllä on tämä sama ongelma. Et ehkä siinä on se, että joko siitä tykkää tai sitten ei, ja meikäläiselle nyt ei valitettavasti oikein sillä tavalla pudonnut tai putoo ehkä muutenkaan nämä tämmöiset. Mutta sen sijaan taas mä haluaisin nähdä paljon enemmän sitä niin kuin fyysistä hölmöillä. Ehkä tässä on myös sekin, että niin kun, mä katson kuitenkin loppujen lopuksi länsimaalaisen silmin. Vaikka mä oon nähnyt jonkun verran itämaalaisia elokuvia, tai Kauko-Aasiasta nimenomaan elokuvia, niin mä en jotenkin silti ole vielä päässyt ehkä siihen niin kun kerrontaan ja siihen meininkiin niin kun sillä tavalla mukaan. Ja ehkä myöskin niin kun sen takia mulle saattaa olla ongelma se, että niin kun se, niin kun kerronta, kun tässä tuntuu niin kun monta kertaa siltä, että tosiaan kohtauksia puuttuu tai jotain merkittävää puuttuu tästä välistä. Esimerkiksi yhdessä vaiheessa on semmoinen kohtaus, kun jälleen kerran nyt ollaan täällä torilla ja nyt tämä Sylvia on sitten pestattu niin kun heille tarjoilijaksi tähän niiden ruokapakuun. Ja sitten tämä Sammo Hung, joka on aikaisemmin niinku yrittänyt vähän kovistella tätä Sylviaa, tai silleen, niinku, että hänen pitää viedä se sille hänen toimeksiantajalleen, että seuraa meikäläistä. Ja Sylvia ei tietenkään siihen suostu, vaan on sitten potkassut sitä kippareille ja näin, niin sitten se Sammo Hung menee sille sanomaan, niinku, että ei oikeasti, että älä nyt mitään, mutta tuu mun mukaan, tää on hyvä juttu, että mä en yritä kusettaa sua, että mä oon yksityisetsivä. Sitten Mimmi on silleen, en tuu. Ja tässä vaiheessa Sammo Hung itse asiassa tää yksityisetsivä on nähnyt kyllä jo hieman ennen tätä, että hei, pahiksen näköisiä jätkiä pyörii täällä. Mut sit se menee näille tyypeille, ja siis mitä ei ole tapahtunut vielä, niin sit tää menee sinne pakuulle ja sanoo niille jätkille, että hei, nyt on muuten semmonen juttu, että Sylvi on vaarassa, että se on just kaapattu. Ja se vaikuttaa tässä vaiheessa silleen, että hetkinen, sehän kusettaa, koska se yritti niin kuin puhua sitä Sylviä ympäri, joka ei kuunnellut ja lähti menee, niin vaikuttaa siltä, että se yrittää kusettaa näitä jäbiä, näitä serkuksia. Mutta heti seuraavassa käänteessä, kun nämä jätkät lähtee sieltä pakusta, niin näytetään, kun pahikset retuuttaa sitä Sylviä, niin kuin vie sitä pois. Ja on se, mitä vittua, niin kuin, että ihan kun tästä olisi puuttunut se hetki, missä me nähdään, että tää Sylviä niinku kaapataan. Ja muutenkin esimerkiksi tässä, kun tää Sylviä vahingossa aikaisemmin törmää sitten autolla tän, tai ajaa kolarin tän Sammo Hungin yksityisetsivän kanssa, ja tää Sylviä sitten pöllii lompakon tältä yksityisetsivältä, ja menee himaansa tai jonnekin, ja tietenkin pahikset on sitten siellä häntä vastassa, niin sit tässäkin on niinku silleen, että tää yksityisetsivä jostain kumman syystä hän löytää sinne sen Mimmin kämpille ilman minkäännäköistä selvitystyötä tai tietäisi edes tämän naisen todellista henkilöllisyyttä tai olisi nähnyt, että hän meni tähän
asuntoon tai tähän rappukäytävään, tai edes se, että se olisi bongannut sen auton, minkä kanssa se ajoi kolarin, niin siitä niin kuin, vaikka tien laidasta niin kuin talon edestä. Ei mitään tällaista, se vaan hei, mäpäs menen tonne noin. Niin kuin, että mistä se tämän tietää? Ei niin kuin mitään järkeä. Ja sitten myös itse asiassa niin kuin se, että tämä Mimmi siis se pöllii kaikkien rahat, mitä vaan niin kuin tässä elokuvassa. Ihan sama kuka hahmo, niin kaikkien rahat pöllitään. Myös näiden serkusten. Ja nämä serkukset on siis niin kuin auttaa tätä Mimmiä sille, tuu meille yöksi. Ne antaa sen nukkua niiden luona. Ja kiitokseksi tämä Mimmi on aamulla kadonnut ja pöllinyt niiden rahat. Niin sitten kun nämä jätkät vielä törmää siihen Mimmiin myöhemmin, ne on sille, joo, kaikki ihan hyvin. Siis niin kuin etenkin kun tämä toinen jätkä, ei Jackie Chan vaan se toinen, niin se on niin ihastunut siihen, niin se on vaan, mä annan sulle lisää rahaa. Ja Jackie Chan on silleen, että se ei edes syytä sitä Mimmiä, vaan se kysy niistä rahoista. Vaikka se tietää ihan hyvin. Siis en mä tiedä. Tämä oli niin typerä jotenkin, että ei vittu. Ja ketään ei kiinnosta. Esimerkiksi tämä yksityisetsiväkin on silleen, että se ei edes halua sitä lompakkoa takaisin. Mä ainakin voisin kuvitella, että jos joku pöllii multa jotain, niin mä olisin niin kuin silleen, että hei, anna se takaisin, okei, tästä ei ehkä tule seuraamuksia, mutta mä nyt haluan ainakin mun kamat takaisin. Mutta näistä kaikki on vaan silleen, joo, ihan vitu se ja sama, sä pöllit, pidä kaikki meidän tavarat, pidä kaikki meidän rahat, vittu, meitä ei kiinnosta. Mutta oikun sä oot niin ihana, tämmöstä niin kuin tosi tyhmää paskaa. Et millään teolla tavallaan ei ole niin kuin mitään merkitystä varsinaisesti. Hahmojen motivaatiot on vähän hukassa. Tämä on ehkä yksi asia, mikä tekee mun mielestä niin kuin tästä elokuvasta vähän tylsän. Sillä tavalla, että kun millään ei ole mitään merkitystä. Että ihan sama vittu. Ei ole minkäännäköisiä niin kuin konflikteja näiden hyvishahmojen välissä. Ja nimenomaan tässä muuten itse asiassa vielä puhutaan hyviksistä ja pahiksista. Mikä mun mielestä niin kuin oli tavallaan hauskaa koska, ja hyvin absurdia. Mutta jotenkin ehkä niin kuin muuten tämä meininki, vaikka se on typerää, niin se typeryys ei näyttäytynyt semmosena, niin kuin, että tämä on niin kuin hauskaa typeryyttä, vaan se oli vaan niin kuin naurettavaa typeryyttä. No joo. Mutta toisaalta sitten taas action toimii tässä kyllä tosi hyvin ja vitsi, oli kyllä mukava oikeasti katsoa, kun hyvää hand to handia ja semmoista, niin kuin, että iskut oikeasti selkeästi menee perille ja niin kuin tuntuu. Äijät lentelee miten sattuu ja okei, varmasti on käytetty vaijereita osassa kohdissa aivan varmasti, mutta silti ihan mielettömän niin kuin hyvin tehtyjä toimintakohtaukset. Hyvää koreografiointia sillä tavalla, että se niin kuin aina ei tuntunut kuitenkaan koreografialta. Ja tota niin, ehkä siinä on myös se, että lyönnit tulee oikeasti, niissä on painoa, ne tulee nopeasti ja ne osuu. Tässä muuten joissakin kohtauksissa niin näkyy ihan selkeästi, miten niin kuin lyödään kaveria turpaan. Toki tässä on semmoinen, että varmasti ehkä siinä on vähän hidastetaan niin kuin sitä lyöntiä, vaikka se ei tunnu siltä. Ja tietenkin kun kaveri tietää niin kuin odottaa, että kohta lyö naamaa. Niin. Ja näähän on itse asiassa muuten ainakin osa näistä pahiksista on ihan oikeita kamppailijoita. Siis sillä tavalla, että ne ei edes ole mitään näyttelijöitä tai stunttimiehiä, vaan siis niin kuin kovan luokan kamppailijoita. Oman aikansa tyyppi. Esimerkiksi tämä, mikä se oli, Benny Uruguaysta joku tämmönen näin, mikä on niin kuin yksi kovimpia valkoisia kamppailijoita varmaan ikinä, niin tota, itse asiassa siinä lopussa, kun mennään sinne linnaan, se on muuten hyvä sekvenssi tässä leffassa, niin kun se ottaa esimerkiksi tuon Jackie Chanin kanssa matsia, se on aika pitkä kohtaus lopulta, ja se on hyvin mukaansa tempaavaa ja intensiivinen. Mä tykkäsin katsoa, miten nämä jätkät hakkas toisia. Ja se on tosi pitkä kohtaus. Ja voin sanoa, että tänä päivänä mä yllätän itseni nyt sanomalla näin, että vittu, se oli hyvä kohtaus. Ja se toimii loppuun asti. Ja se ei missään vaiheessa ollut tylsä. Koska tänä päivänä, jos tommonen tehtäisiin, jossain John Wickissä tai jossain tämmössä, kun on vastaavia, niin kuin noin pitkiä tappelujuttuja. Tai vaikka itse asiassa näissä indonesialaisissa elokuvissa. Joo, niissäkin on hyviä pitkiä tappelukohtauksia, mutta siis jotenkin ehkä sellaista ylikoreografioitua meininkiä, mitä niin kuin nykyään noissa, niin ei semmoista jaksa katsoa. Mutta tässä oikeasti oli välillä silleen, että hyi vittu, että nyt muuten näytti siltä, että varmaan sattui oikeasti. Että, ja sen Benin naama kyllä alkaa vähän turpoamaan siinä kohtauksen edetessä. Että se voi olla, että siellä on niin kuin oikeasti pientä
moukkua otettu. Mutta joo, siis tässä leffan tietenkin lopussa on sitten tämmönen pidempi sekvenssi, jossa tota niin, tää Kreivin veli, elokuvan pääantagonisti sitten, kun se on siellä omassa linnassaan, ja on kaapannut tämän Silvian, niin sitten nämä serkukset ja yksityisetsivä lähtevät sitten pelastamaan sitä. Tämä oli mun mielestä hauskaa meininkiä, koska tässä niin kuin aluksi on esimerkiksi se, että kun ne hiippailee ja yrittää soluttautua tänne linnaan, niin siinä oli ihan hauskoja kekseliäitä tapoja, miten ne yrittää päästä muurin yli ja kaikkea tämmöistä, mikä aina ei toiminut. Että välillä se epäonnistui ja näin, ja sitten piti keksiä joku muu keino. Tämä oli semmoista hauskaa Jackie Chan meininkiä sitten taas niin kuin myös se huumori ehkä muutenkin oli niin kuin tässä lopussa toimi niin kuin paremmin. Vaikka se oli välillä hyvin älytöntä, mutta silti niin kuin, en mä tiedä, olinkohan mä päässyt tässä vaiheessa niin kuin, vähän niin kuin paremmin mukaan tähän elokuvaan sillä tavalla, että se alkoikin sitten viihdyttämään ihan toisella tavalla. Mutta joo, se loppu on kyllä hyvä. Siinä on hyvää actionia ja hyvää huumoria ja näin. Jättää ihan niin kuin hyvän fiiliksen. Kyllä tästä elokuvasta, vaikka alkupuoliskolla olikin ehkä vähän tyylisempiä hetkiä. Ja sitten, siis elokuva ihan loppu. Just ennen kuin lopputekstit alkaa, niin vittu, se oli kyllä jotenkin niin tyhmä kuin olla ja voi. Mikä taas niin kuin jätti semmoisen, what the fuck, mitä nää on edes ajatellut? Niin kuin, mä en edes kerro, että mistä on kyse. Kattokaa, jos olette nähneet tämän leffan tai teillä on mahdollisuus, niin katsokaa. Se on kyllä niin kuin tyhmä. Tyhmät hidastuskuvat, siis pysäytyskuvat ja kaikki. Mutta siis summa rum, niin ei todellakaan ole niinku parasta Jackie Chania, vaan ajoittain turhan kädenlämpöinen. Ja tämä leffa kestää, oliks tämä tunti 50 minuuttia about, ihan liian pitkä. 10 minuuttia pois, ehkä vähän enemmän, niin tämä voisi olla oikeasti niinku tosi menevä. Mutta siis niin kuin toiminta toimii, stuntit toimii, tässä on tosi muistettavia, hauskoja juttuja ja Jackie Chan aina hyvää, joskin tässä ehkä se oli kuitenkin tämä nyt mikään ensemble elokuva, mutta tämä ei selkeästikään ole niin kuin Jackie Chanin show sillä tavalla, että mun mielestä nämä molemmat serkukset saa niin kuin aika tasaisesti ruutuaikaa, ja sitten tietenkin vielä tämä Sammo Hungin yksityisetsivä, joka sitten vielä varastaa lisää ruutuaikaa, vaikkakin niin kuin hänenkin juonikuviensa olivat täysin turhat loppujen lopuksi. Mutta ja, niin, sitten täytyy tietenkin sanoa myös se, että Sammo Hung on kyllä niin kuin, sitä on jotenkin aina ilo katsoa. Mä en tiedä, mä tykkään sen tämmönen fyysinen niin kuin komedia, mitä se tekee. Hän on tosi taitava siinä, ja sitä vielä lisää se, että kun vähän tuommoinen pulskapoika on tosi taitava kuitenkin loppujen lopuksi tekemään juttuja, ja tekee aika niin kuin näyttäviäkin stuntteja jopa itse, niin on kuitenkin niin kuin sille ihan niin kuin hauskaa katsottavaa. Mutta joo, jää valitettavasti ikävä kyllä vähän sinne niin kuin Jackie Chanin leffoja, mitä mä oon nähnyt, niin tältä honkaripuoliskolta, niin ehkä se menee niin kuin, mä en edes sano, että puoleen väliin tai sinne keskivaiheelle, tämä ehkä niin kuin tipahtaa vähän sen alle, mutta tämä silti oli kyllä niin kuin hauska tuttavuus, ja varmasti tuun kyllä katsomaan tämän uudestaan. Jos te olette nähnyt tämän leffan, niin kertokaa tuohon alapuolelle, että mitä piditte elokuvasta, jatketaan keskustelua siinä. Jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, laita se nyt, ja käy katsomassa muuten se Project 1 ja 2 video, jonka mä oon tehnyt aikaisemmin. Jes. Mutta tätä mieltä minä olin elokuvasta Tuplakarate Juustolla, mikä on mahtava nimi kyllä edelleen. Mutta palataan ensi kerralla. Siihen asti. Moi moi!